Terve vaan kaikille. Tarmo Tokkanen nimeni ja Aalto-yliopistossa tutkin avoimia oppimistilanteita ja avoimia sisältöjä ja sieltä olen sitten päätynyt näihin tekijänoikeusasioihinkin puhumaan. Nyt mulla on vähän erilainen ote kuin aikaisemmissa esityksissä. Olen tässä nyt pari vuotta asiaa opettajille opettaneena todennut, että ei jokaisen opettajan tarvitse oikeasti ymmärtää tekijänoikeuslain periaatteita ja kiemuroita. Aloitettiin viidakolla ihan syystä. Se tekijänoikeuslaki on sellainen orgaaninen, kummallinen rakennelma, joka on historian saatossa kasvanut ja muuttunut, ja siihen on lisätty uusia juttuja, ilman että se kokonaisuus olisi jäänyt mitenkään loogiseksi. Se toimii niin hyvin kuin se toimii omien ongelmiinsa kanssa, mutta sanotaanko, että jokaisen opettajan ei tarvitse ymmärtää, että miten se toimintaperinteet on. Et tietysti se on hyvä, jos kiinnostusta riittää ja haluaa selvittää, sitten pystyy itsenäisesti itsekin näitä ongelmia ratkomaan vähän laajemmin, mutta ehkä nyt useimmille riittää, että tietää ihan nämä niin perusvastaukset, että okei, mitä saa tehdä, mitä ei saa tehdä, missä rajat menee. Ja oikeastaan ihan ensin, ennen kuin ihmetellään yhtään mitään tekijänoikeuskiemuroita, niin totean, että kaiken sen, mitä mä tämän jälkeen puhun, niin voitte jättää huomioita, jos ja kun opetuksessanne hyödynnätte avoimia sisältöjä. Creative Commons on se lisenssijärjestelmä, johon kannattaa tutustua. Sitä sisältöä käyttämällä ei tarvitse yhtään miettiä sitä, että mitä saanko nyt ottaa sitaatin ja saanko nyt kopioida näitä opiskelijoita ja saanko esittää ja mitä jos mun luento videoidaan, niin mitä sitten tapahtuu kaikille sille. Ei mitään ongelmia, kaikkea saa käyttää. Ja tätä matskua löytyy. Jos teidän tai opiskelijan tarvitsee tehdä videoaineistoa, videot yleensä toimii mukavasti, kun siellä on vähän taustamusiikkia. Netistä löytyy satoja tuhansia kappaleita, jotka on avoimesti lisensoitu, jotka saa laittaa omiin videoihin, saa laittaa nettiin. Ei ole väliä, vaikka ne menee viralliseksi, niitä katsotaan miljardi kertaa, että ei tarvitse maksaa mitään lisenssimaksuja. Wikipedia on varmaan kaikille tuttu. Siellä on rakeat 10 miljoonaa artikkeleja, jotka on avoimesti lisensoitu. Tarkoittaa, että niitä saa kopioida, kääntää, muokata opetukseen sen verran, kun tykkää. Sieltä löytyy myöskin multimediaa, rapiat 10 miljoonaa erinäköistä medialeikettä, kuvaa, videota, ääntä, jotka on oikeasti laadukkaita, hyvin valittuja, aiheesta kuin aiheesta. Ihan turistivalokuvia löytyy avoimesti lisenssoituna, parisataa miljoonaa, koko ajan tulee lisää. Että tavallaan se, että jos tarkoitus on se, että täytyisi saada jotain visuaalista niihin omiin dioihin, niin sitä kuvaa, videota löytyy siis ihan laidasta laitaan. Ulkoavaruudesta niin kuin viihteeseen, käytännön käsityöhön, ihan mitä vaan. Että sitä aineistoa on hirmuiset määrät, koko ajan tulossa lisää. Että tavallaan se, jos te opettajana vapaaehtoisesti rajoitatte, että ette käytä kaikkia sisältöä, mitä teistä löytyy, vaan sitä avointa, niin jonkin verran sitten okei, teille jos sitten miljoonaa turistikuvaa Eiffeltornista, mistä valitaan, mutta teillä on ne 50 parasta, jotka on Wikimedia Commonsiin valittu, josta löytyy Eiffeltorni eri rakennusvaiheissa, panoramakuvat eri kuvakulmista. Tällä niin kuin laadukkaasti valittuna sen sijaan, että, tai siis niin kuin itse ajattelen, että tarviiko niitä miljoonia niin kuin suttusia turistivalokuvista oikeasti edes käyttää opetuksessa, että ennen kauheasti lisäarvoa siihen tuo. Mutta jatkuvasti sitä avointa sisältöä tulee koko ajan enemmän ja enemmän, että tavallaan se, kuinka paljon se nyt rajoittaa se opettajan valinnanvaraa, että mitä kaikkea netissä olevaa voi käyttää, niin ihan vähemmän se siinä rajoittaa. En mä CC-lisenssistä sen enempää sanoa, että nämä on ne logot, joita yleensä netissä näkee. Jos te tuon näköisiä logoja näette verkkosivulla, niin se kertoo siitä, että aha, kyseessä on avoin sisältö. Jos ja kun te sen verran opiskelette, tiedätte, mitä nämä 3-4 symbolia tässä, 4 symbolia tarkoittaa, niin tosiaan toi logo suoraan kertoo, mitä te saatte sisällöllä tehdä, saatteko muokata, saatteko myydä. Jos ette muista, niin voidaan klikata tätä logoa sieltä, sitten tulee ihan selvällä suomen kielellä, sanotaan parilla lausulla, että mitä tällä sisällöllä saa tehdä. Ei se avoimet sisällöt sen vaikeampi juttu ole, että kun vaan tietää, että mistä niitä löytää. Siis tämä CC-logo nyt kertoo siitä, että on kyse Creative Commons-lisenssistä. Tässä on sitten 4 eri ehtoa, eli tavallaan se sisällön julkaisija on itse valinnut, millä lisenssillä hän haluaa julkaista tavaraa. Ukkelinkuva sanoi, että tekijän nimi pitää mainita, tavallaan niin kuin ihan reiluna muutenkin. Yhteisuruusmerkki ND sanoo, että teosta ei saa muunnella, eli sitä saa levittää vain alkuperäisessä muodossa. Eli täällä on nämä 2 lisenssiä, jotka sen sanoo, noita muita siis saa muunnella. Saa esimerkiksi tekstin kääntää eri kielelle, kuvia saa rajata, videota ääntä saa remiksata.
kierrätysmerkki sanoo, että jos muuntelet, niin jaa samalla lisenssillä eteenpäin. Se on tämä avointen lähdekoodinkin, tämä copyleft-periaate siinä. Eli kun minä julkaisen avoimesti ja jos te parantelette sitä, niin julkaiskaa tekin sen avoimesti, että kaikki hyötyy. Ja viimeisenä sitten täällä tämä kaupallisen käytön kieltäminen, joka sitten näissä kolmessa lisenssissä on. Eli olisi tuotettu noin kolme lisenssiä. Ylimpän osaa voi sanoa, että saa tehdä mitä vaan, kunhan tekee, niin mainitaan. Jos muuntelet, niin jää samalla lisenssillä, älä muuntele. Ja tässä on ne samat kolme, joissa lisäksi sanotaan, että älä käytä kaupallisesti. Se on se paketti. Se ei tuommoinen, mutta se itse asiassa muutu. Mutta ruvetaan nyt katsoa, että mitä sitten, jos teillä on tarve nyt sitten hyödyntää jotain, vaikka oppikirjakustantajan kirjaa tai mitä tahansa muuta aineistoa, niin mitä sitten saa tehdä. Ja en rupea tosiaan selittämään, että miksi, koska ne syyt nyt loppujen lopuksi ei kauhean niin kuin helppoja ja kivoja ole. Mutta ihan vaan sanon, että mitä siis saa tehdä. Jos teidän tarvitsee jollain tavalla levittää tai välittää materiaalia netissä tai fyysisessä muodossa, siis jotain materiaalia saada levitettyä opiskelijoille, niin tässä on se, mitä te saatte tehdä. Valokopioita saa levittää, eikö niin? Se on se vanha tuttu juttu, 20 sivua per julkaisu saa valokopioida opiskelijoille. Jos teidän oppilaitoksen on hankittu digilupa, kuinka moni tietää, että teillä olisi digilupa hankittuna? Kymmenisen kättä nousee. Niin se sallii muun muassa sen, että voitte verkosta kopioida aineistoa digitaalisesti, esimerkiksi PowerPointteihin tai muuhun aineistoon. Katsotaan sitä digilupaa vähän myöhemmin tarkemmin. Tietenkin silloin, kun te pystytte käyttämään tätä teoskappaa, että ilman, että teette kopioita, esimerkiksi haette kirjastosta kirjan tai tuotte kotoa ne patsaa, niin kyllä te voitte sen niin lätkästä siihen opetustilanteeseen. Että tätähän ei mikään rajoita. Että ainoastaan silloin, kun te joudutte kopioimaan asioita, niin silloin täytyy miettiä, että no mitä sitä tekijänoikeuden kanssa nyt sitten menee. Se on niin lyhyesti sanottua. Ja tietysti ongelma on se, että jos te teette jotain tietokoneella, niin kaikki mitä te teette on kopiointia. Ja siksi tämä, niin kuin, tämä tekijänoikeusongelma onkin niin iso. Mutta joo, aina saa linkittää. Saa tehdä syvälinkkejä. Se on niin kuin vanhaa niin kuin hapatusta, jos sanottiin, että saa vaan linkittää jonkun verkkosivuston etusivulle. Kyllä saa tehdä hyvän maun mukaan. Saa linkittää suoraan aineistoon. Ja sisällön upotus, eli esimerkiksi se, että YouTube-videon upottaa sinne oman oppimateriaalin sinne verkkosivulle, niin nämä kaikki on myöskin ihan sallittuja. Tekijänoikeudellisesti se on vähän epäselvä, että onko tämä embed nyt, onko se nyt semmoinen tekijänoikeusasia vai ei, mutta käytännössä nämä mediapalveluiden käyttöehdot niin kuin on kirjoitettu sillä tavalla, että ne hoitaa tämän ongelman. Että jos joku lähettää YouTubeen videota, niin hän saa samalla antaa oikeuden kaikille upottaa sen, minne haluavat, että se on sillä tavalla hoidettu. Ja viimeisenä tietysti se, että jos se sisältö on avoimesti lisenssoitu, niin silloin teillä on täydet oikeudet valokopioida, kopioida digitaalisesti ihan miten vaan, lähetellä sähköpostilla opiskelijoille, pistää teidän avoimelle kurssisivulle niitä kopioita ja olla Facebookissa niille ihan siis niin kuin, mitä tapoja muistitikulla, ihan mitä tapoja keksitte, niin se kaikki on sallittua. Siinä ei sen enempää rajoituksia. Mutta nämä on ne levitysmahdollisuudet tällä hetkellä. Okei, siinä oli toi matskuvälitys. Toinen juttu, mitä kenties haluatte tehdä, on, haluatte esittää teoksia. Esittäminen tarkoittaa siis mitä tahansa teos jollain tavalla tuodaan koettavaksi muuten kuin, että nostetaan se pöydälle näkyviin. Esimerkiksi se, että te laulatte, soitatte kitaraa, laitatte musiikkia soimaan tietokoneelta tai CD-levyltä tai mikä se tekniikka sitten onkaan. Lausutte kirjasta kappaleen, lausutte runoja, mikä vaan. Kaikki, missä nyt tarvitsee jotain apuvälinettä käyttää äänihuulista lähtien. Mikä tahansa suurennuslasia monimutkaisempi laite, jos te semmoisen tarvitsette, niin silloin kyse on esittämisestä. Ja tekijänoikeuslaissa nyt taas niin kuin esittäminen on rajattu, eli siihen tarvitsee olla joku syy. Opetuksessa onneksi on, opetusta varten on siis pykälä, joka sanoo, että kaikkia julkaistua materiaalia saa esittää opetuksessa. Ja nyt tietysti varmaan useimmille se tärkein esitysväline on niin kuin tämä tai tuo, eli videotykki. Eli kaikki, mitä tähän screenille tykitetään, niin se on esittämistä. Niin siinä mielessä tämä on niin kuin aika relevantti, koska minulla on vähän se käsitys, että aika monessa niin koululuokassa eka laitetaan valot päälle ja sen jälkeen videotykki käyntiin. Että se on aika keskeinen väline. Joten se on ihan mukava, että täällä on tämä pykälä, joka sanoo, että kaikkien matskua saa esittää. Se tarkoittaa, että te voitte vaikka avata verkkosivun selaimella, tykittää sen opiskelijoiden nähtäville ja sitten surffailla ja katsella sieltä kuvaa ja materiaalia, niin kuin tuoda sen siihen opetustilanteeseen. Tämä kaikki on ok. Tässä pykälässä on kaksi rajoitusta, näytelmät ja elokuvat. Ja se elokuvat nyt on se harmillinen rajoitus, koska se käytännössä tarkoittaa kaikkia videoaineistoa myöskin. Eli tämä lakipykälä ei siis annettele oikeutta esittää mitään videoaineistoa, mitä te verkosta löydätte. Ja siinä se menee, että YouTube-videon esittäminen julkisessa opetustilanteessa, niin siihen ei laki anna mitään niin kuin
mahista. Et siinä no, mutta jos nyt lähdetään siitä, että kyllähän tälläkin nyt ITK:nkin aloitustilaisuudessa taas näytettiin näppärästi YouTube-video siellä loppukevennyksenä, ja niin kuin, aika harva kokee siinä olevan moraalisesti mitään väärin, niin se ei nyt iso rikkomus ole, mutta tarkkaan ottaen siihen ei siis ole lupaa. Mutta esityksen osalta nyt tärkeä havaita se, että jos te olette julkisessa tilaisuudessa, niin kuin tällä hetkellä minä olen julkisessa tilaisuudessa, niin te ette saa esittää mitään teidän omia yksityiskopioita. Yksityiskopio on vaikkapa se, mikä syntyy, jos te digiboksilla ne tallennatte televisiosta ohjelmaa, niin se on teidän yksityiskopio. Täältä sen yksityistilaisuudessa esittää, saatte kutsua kavereita kotiin sitä katsomaan, mutta julkisessa tilaisuudessa semmoisen esittäminen ei ole ok. Ja siis myöskin, aina kun te kopioitte netistä jotain, kun te huomaatte, että teillä on se file download-toiminta tulossa, tai että olette kopioimassa jotain omalle koneelle, niin se, mitä sieltä nyt tulee, on sitten yksityiskopio. Te saatte sen tehdä yksityishenkilöinä, mutta sitäpä ei ikinä julkisessa tilaisuudessa saa niin kuin esittää vaikkapa tykille. Jees. Jos teidän opetustilanne on luonteeltaan yksityinen, niin silloin yksityiskopioiden käyttäminen on ok, jolloin esimerkiksi sitten kaikenlaisten kuvien kopioiminen netistä, lähteet mainiten ihan hyvän tavan mukaan, laittaminen PowerPointin esittäminen siinä yksityistilaisuudessa on mun mielestä sallittu. Tämä on poliittisestikin vähän arka aihe kyllä, mutta katsellaan sitä kohta. Ja sitten tietysti lopuksi, jos on avointa sisältöä, niin sitä saa sitten niin paljon kuin lystää. Mutta joo, siis todetaan yksityiskopiosta esimerkiksi se, että jos niin kuin ihan selventääkseni se, jos te vaikkapa lainaatte teidän koulun kirjastosta CD-levyllä musiikkia, niin jos te nyt luokkahuoneessa on sitten tuommoinen soittolaite ja saatte sen soitettua, niin se on ihan jees. Mutta jos te työnnätte sen tietokoneeseen ja teette sitä MP3-tiedosta, niin ne oli teidän yksityiskopioita. Niitä tiedostoja te ette voi enää esittää julkisessa tilaisuudessa. Tämä on vähän niin kuin absurdi rajoitus, mutta näin se menee. Sen sijaan, jos te niitä MP3-osia ostatte vaikkapa Applen iTunesista tai Spotifysta tai muualta, niin niitä te saatte kyllä esittää. Eli jos te saatte hankittua sitä musiikkia itsellenne muuten kuin yksityiskopioita tekemällä, niin silloin te saatte myöskin sitä esittää sitten julkisesti. Joo, siis lupia voi ostaa. Siis kotimaisiin elokuviin, ulkomaisiin elokuviin saa ostaa lupia. Ei kaikkiin, että jotkut eurooppalaiset indie-leffat, niin niihin voi olla tosi vaikea saada lupaa. Mutta se sitten on erikseen hankittava. Että tavallaan kaiken muun paitsi elokuvien näytelmien osalta, niin laki suoraan antaa niin kattavan oikeuden, että saa sitten mitä vaan, ei tarvitse kysellä lupia eikä hankkia muuta. Et tiettyä elokuvaa varten voi sitten hankkia, jos sen haluaa katsoa, mutta tavallaan semmoista blankettilupaa ei ole, että voi mitä tahansa elokuvia pistää pyörimään. Siis YouTubeen tuli tämmöinen vähän niiden oma toteutus Creative Commons-lisensseistä viime vuoden puolella. Eli siellä jonkin, kun sen lähettää videon, niin on mahdollisuus merkata, että tämä on nyt Creative Commons-lisenssoitu. Käytännössä tarkoittaa sitä, että sitten YouTuben sisällä muut voi lähteä remiksaamaan sitä sun videota, mutta sitä edelleenkään saa kopioitua pois sieltä palvelusta, koska ne haluaa pitää sen videoiden katselun siellä omassa palvelussa, että saavat myytyä mainokset ja näin, sehän se niiden business on. Mutta jos siellä on se CC-täppä, tai jos siinä videon kuvauksessa se tekijä jotenkin muuten suhteellisen järkevästi osannut ilmaista, että ne sitten meidän opetuksessa on ok, niin sitten antaa palaa. Joo, no ei siinä kukaan suoraan ole sitä valvomassa, mutta tietysti se, että jos nyt sinä otat jotain aineistoa ja julkaisit sen CC:llä ja sulla ei ollut niin oikeuksia tehdä sitä, niin silloinhan sinä olet rikkonut tekijänoikeuksia siinä. Mutta tietysti tavallaan niin aineiston käyttäjän kannalta, että se, että jossain on CC-leima, niin kannattaa nyt käyttää tervettä järkeä ja katsoa, että jos se nyt on salattujen eläimien jakso ja joku sanoo YouTubessa, että on CC-lisenssoitu, niin se ehkä ei ole kuitenkaan, eikö niin? Eli sillä kannattaa nyt katsoa, että se näyttää niin kuin jollain tavalla luotettavalta se sisältö, mitä aikoo sitten hyödyntää. Okei, mites käytännössä sitten kuvamateriaalia voitte käyttää opetuksessa? No ensinnäkin kaikki kuvamateriaali, joka on riittävän vanhaa, jonka suoja-aika on vanhentumista saa käyttää. Eli tavallisten valokuvien osalta se raja on vuodessa 66. Sitä vanhempaa arkistomateriaalia saatte kopioida. Esimerkiksi jos nyt jostain museon verkkosivuilta löydätte niin kuin historiallisia valokuvia, vaikka sillä kuinka lukee, että copyright se ja se museo ja ei saa tehdä mitään, niin jos se nyt on vuotta 66 vanhempia, niin ei niissä tekijänoikeuksia ole, sieltä vaan kopioimaan ne. Ehkä hyvä mainita niin kuin lähde, niin kuin on yleensäkin, se kuuluu hyvin tapoihin, mutta näin. Joo, ja sitten erityisesti selittävät piirustukset on sellaisia, että ne käytännössä juuri koskaan ei ole, niitä ei katsota riittävän omaperäisiksi. Selittävät piirustukset, graafit, käppyrät, vuokaaviot, mikä tahansa, joka yrittää selittää jotain niin kuin todellisuutta, rakennepiirustukset. Niin kuin,
tekijänoikeusneuvosto on katsonut mun mielestä ihan järkevästi, että jos nyt yrität kuvata jollain kuvalla, että miten nelitahtimoottori toimii, niin eihän siinä kauheasti luovaa pelivaraa ole sen tekemisessä. Sen täytyy kuitenkin näyttää, että miten tämä moottori pelaa. Eli selittävät piirustukset, katsotaan nyt. Anatomian oppikirjossa ei ole juurikaan yhtään piirustusta, joka ylittäisi teoskynnyksen. Tai no, varmaan sieltä löytyy, mutta sanotaan, että anatomiset piirustukset vaikka ihmisen elimistön rakenteesta, niin ei ne ole tarpeeksi luovia, että ne olisi teoksia. Saa kopioida sieltä kirjasta ihan niin kuin haluaa ja käyttää miten huvittaa. Edelleenkin hyvä mainita lähteet. Ei kannata plagiointiin syyllistyä. Joo, tarkkaan ottaen te pystytte myöskin printtaamaan netistä kuvia valokopiolisenssin perusteella. Se nyt voi olla vähän hassu tapa jakaa kuvia opiskelijoille, mutta sitäkin voi käyttää, jos ei mitään muuta keinoa keksi. Joo. Sitten, jos teidän oppimateriaali täyttää akateemisen esityksen tunnusmerkit, eli siinä on niin kuin lähteet mainittu, se on niin kuin jotenkin tällainen niin kuin suhteellisen tieteellisesti käsitelty se teidän niin kuin käsiteltyssä asia siinä teidän aineistossa, niin silloin teillä on oikeus ottaa kuvasitaatteja. Eli jos te teette vaikkapa Bilsan tunnilla, haluatte käsitellä norpan elinoloja, ja jos se teidän aineisto, diat tai mikä materiaali plus puhuttu luento täyttää akateemisen esityksen tunnusmerkit, niin kyllä te voitte sitten Flickrista hakea jonkun kaverin ottaman kuvan semmoisesta norppien suojalumikinoksesta, joka on rakennettu, niin te saatte sen sieltä kopioida, mainitsitte kuka se kuvaaja oli, ja tämän kuvan te voitte laittaa teidän PowerPointteihin, verkkoaineistoon ja videotallenteisiin ihan minne vaan. Eli siinä ei selkeä ole mitään rajoituksia. Eli tietysti tämä niitä sitaattitoiminto, eli että sitä ei voi vaan koristeena niitä kuvia laittaa, vaan se oikeasti täytyy olla selventämässä sitä teidän esitystä. Tämä nyt ei edellytä, että teidän täytyy olla yliopisto-opiskelija. Teoriassa peruskouluopettajakin voi tehdä aineistoa, joka täyttää akateemisen esityksen tunnusmerkit. En tiedä, onko se ehkä kauhean tarkoituksenmukaista sitten pikkulasten kanssa, mutta jos te saatte sen onnistumaan, niin sitten on kuvasitaatti oikeus käytettävissä. Tuotearvosteluissa saa käyttää kuvia kyseisistä tuotteista. Ja taas, jos teillä on digilupa, niin teillä on sitten oikeus kopioida sieltä verkosta kuvia sähköisesti haluamaan paikkaan. Joo, ja sitten jos te toteatte, että teidän opetus on yksityistilaisuus, niin silloinhan itse asiassa aika pitkälti nämä rajoitukset kuvien kopioinnin ja esittämisen osalta häviää. Todetaan nyt sekin, että yksityistilaisuudessa ei siis saa levitellä aineistoa, eli ei saa nyt ruveta jakelemaan laittomia kopioita oppilaille, vaikka kuinka taas yksityistilaisuudessa, mutta se antaa sen esitysoikeuden teille kuitenkin. Saatte esittää mitä vaan, vaikka niitä omia MP3, jotka on CD-tä otettu omalle koneelle. Ja viime kädessä tietysti taas avoimesti lisensoitut kuvat, saatte käyttää niitä hyvinkin laajalti. Okei, mikä on suojan piirissä ja suoja-ajat? Tässä nyt ehkä tärkeintä on siis se, että mikä tahansa, joka on riittävän omaperäistä, jota teokseksi kutsutaan, niin se on suojan piirissä 70-luvulta tekijän kuoleman jälkeen, eli aika pitkään. Sen lisäksi kaikki ääni- ja videotallenteet, kaikki valokuvat, kaikki TV-radiolähetykset on automaattisesti suojan piirissä. Eli netistä, jos te netissä näette valokuvaa, ääntä tai videota, niin te tiedätte, että se on automaattisesti tekijänoikeuden suojaamaa. Jos ei se nyt ole sattunut naipisessa netissä, kauhean paljon vanhentunut aineistoa vielä olekaan. Mutta esimerkiksi tekstin tai piirustusten osalta, niin sitten voi ruveta arvioimaan sitä, että onko se riittävän omaperäinen, onko kyseessä teos. Myöskin työläät tietokannat ja sitten teosten esitykset on myöskin suojan piirissä. No joo, ehkä mä en näitä esimerkkejä, sit, mikä nyt ylittää ja alittaa teoskynnyksen. Ehkä mä en niitä kauheasti lähde käymään lävitse. Eli tosiaan netistä löytyy aika paljon luontotallenteita, joissa näitäkin on käyty tarkemmin lävitse, niin jätetään siihen. Ehkä nyt, kun olemme Januksen kasvoisen tietotekniikan parissa, niin otetaan tämmöinen katse menneeseen ja tulevaan. Tässä on kaikki laista ja muualta saadut oikeudet, mitä opettajat saa tehdä muiden aineistolla. En nyt rupea käymään tarkemmin lävitse, totean vaan sen, että siinä vaiheessa, kun teidän opetus siirtyy tietotekniikkaan, niin noin 16 noin hävisi. Niille, ne ei ole mitenkään relevantteja niin kuin tietotekniikan kanssa. Ne ainoastaan käsittelee niin kuin paperijulkaisuja ja muuta sellaista. Ja siinä vaiheessa, jos opetus menee etäopetukseksi, niin noinkin 2 hävisi. Ja näillä mennään. Eli tässä on digitaalisen etäopetuksen opettajan oikeudet. Te saatte ottaa sitaatteja, te saatte ottaa kuvia arvosteluun ja tieteelliseen esitykseen, teillä ehkä on digilupa, sitten saatte tehdä parodia ja satiiria. Se on siinä. Eli
niin kuin sanotaan 20 vuotta sitten lait aika hyvin niin kuin tarjosi ne toiminnot, mitä opettaja tarvitsi, mutta tällä hetkellä ollaan tässä tilanteessa. Jos tuntuu, että tämä ei ihan riitä, niin suosittelen niitä avoimia sisältöjä. Niiden kanssa saa tehdä jokseenkin mitä vaan. Ja digilupa niille, joilla se on. Tämä siis erikseen kouluihin hankitaan. Tämä voi vähän elää, että ensi lukuvuonna se voi olla vähän erilainen tämä paketti, katsotaan miten se menee. Mutta oleellisesti se siis on antaa oikeuden skannata paperimateriaalia digitaaliseen muotoon. Se antaa oikeuden tehdä digitaalisia kopioita verkkoaineistosta. Ja sitten siellä tämmöisen bonuksen on se, että jos teidän luentoja tallennetaan, niin siinä luentotallenteessa saa niin kuin näkyä ja kuulua kaikki se, mitä te olette esittäneet. Tällä tavalla tehty aineisto, niin sitä saa jakaa ainoastaan sille samalle opetusryhmälle, koulun intran palomuurien takana suojatulla verkkoalustalla. Kurssin jälkeen aineisto poistetaan sieltä, eli minnekään avoimeen verkkoon tällaista aineistoa ikinä ei saa laittaa, ei myöskään opiskelija. Eli jos ne opiskelijat haluaa jotain niin kuin portfolioita rakentaa verkkoon, niin tämän luvan avulla ei kauheasti kannata sitä lähteä rakentaa, koska näitä ei ikinä saa julkisuuteen tuoda. Ja sitten siinä on tuo pieni työläs, että kaikki mitä sitten kopioidaan sieltä verkosta ja muuta, niin pitää raportoida sinne kopioston verkkopalveluun, mikä on vähän semmoinen harmillinen lisätyövaihe. Joo, sanon kaksi sanaa nyt siitä yksityistilaisuudesta vielä. Ja totean nyt, että tämä on siis semmoinen niin kuin poliittisestikin arka aihe, koska juurikin todettiin, että elokuvien katseluun opetuksessa tai elokuvien esittämisen opetuksessa siihen saa ostaa luvan. Niin kuin nämä tahot, jotka myy näitä lupia, niin niille se on tietysti ihan kiva tulovirta, että ne mielellään ei niin kuin näkisi tällaista tulkintaa, jonka mä tässä esitän. Eli, no joo, tämä menee siis sitten, että vuonna 1987 äidinkielen opettajien liitto meni kysymään tekijänoikeusneuvostolta, että hei, että olisiko mitenkään mahdollista äidinkielen opetuksessa esittää videoaineistoa, kun tämmöisiä VHS-kasetteja nyt on, niin nehän on niin kuin aika niin kuin jänniä. Ja siellä sitten esitöissä katseltiin, että niin, no, peruskouluopetushan on luonte- tai yksityistilaisuus, näinhän se menee, mutta sitten kun se meni sinne käsittelyyn, niin siellä sitten eräät intressipiirit tuli vähän sitä, että ei näin voi mennä. Ja sitten kaivettiin vähän lakeja ja todettiin, että hei, perusopetusasetuksessa lukee, että opetus on julkista. Hei, se julkinen sana tarkoittaa ihan varmasti samaa siinä lainsäädännössä kuin tässä toisessa lainhaarassa. Todetaan, että on sama asia, että kaikki opetus on julkista. Ja se oli tuo päätös 1987-2, jossa on ihan asiallinen semmoinen eriävä mielipidekin, että voitte lukea sen verkosta. Mutta jos me katsotaan kaikkia muita tekijänoikeusneuvoston lausuntoja siitä, että mikä on yksityistilaisuus, niin päädytään tähän näin. Oleellisesti kyse on siitä, että jos sinne tilaisuuteen pääsee vain nimetyt henkilöt, esimerkiksi kaikki opiskelijat, heidän vanhempansa, opettaja ja sijainen, niin kyseessä on suljettu piiri, ja jos ei se nyt ole tuhansien ihmisten kokoinen lista, niin oleellisesti se nyt sitten näiden tekijänoikeusneuvoston lausuntojen perusteella olisi luonteeltaan yksityistilaisuus, mikä tarkoittaa, että tämmöisessä opetustilanteessa saa sitten esittää yksityiskopioita ja saa tehdä semmoisia radikaaleja juttuja, kun antaa opiskelijoille vaikka käännös tehtäväksi kääntää jonkun lehtiartikkelin eri kielellä. Sehän on siis muunneltu kopioihin sellaista, niin kuin semmoista oikeutta ei oikeasti ole missään muualla kuin yksityiskäytön piirissä. Että jos olette koskaan pistänyt oppilaita tälle niin kuin muuntamaan teosta, vaikkapa kääntämään sen eri kielelle, niin silloin niin siihen ei ole mitään oikeutta muuta kuin yksityiskäyttö. Että okei, se voi antaa läksyksi opiskelijoille, että te voitte läksynä sen tehdä, mutta että se, että saako ne sitä antaa opettajalle sen niin kuin tarkistettavaksi ja etenkin saako sitä käsitellä sitä käännöstyötä niin kuin luokassa, niin ei, jos se on julkista opetusta. Vähän niin kuin väittäisin siis se, että meillä on kautta vuosikymmenten opetuksessa on tehty tällaisia asioita, jotka on niin ihan järkeviä, tarpeellisia ja niin kuin tuntuu ihan lainmukaisilta. Ja niin kuin ainoa tulkinta, jolla se on edes lainmukaista, on se, että ne tilaisuudet on yksityistilaisuuksia. Eli käytännössä kyse ei ole siitä, että sanotaanko tilaisuuden alussa, että tämä on yksityistilaisuus, vaan siitä, että mitkä on ne praktiset käytännöt. Että jos ne jotain ulkopuolisia rupeaa lamppaamaan sisään keskellä talvea lämmittelemään sinne takariviin, niin jos ne saa tulla sinne, niin kyseessä on julkinen tilaisuus. Niin kuin esimerkiksi yliopistoluento. Mutta jos sinne todetaan, että hei, että nyt ei ehkä ole ihan ok, että sä tulet tänne meidän ekaluokkalaisten kanssa, niin ne ihmiset ohjataan ulos. Kyseessä on yksityistilaisuus näiden tulkintojen mukaan. Mutta kuten totesin, niin tämä nyt on vähän tämmöinen poliittisesti arka-aihe. Tässä on niin kuin rahallisia intressejä tässä. Ehkä se hiukan semmoista kansalaisrohkeutta vaatii, että tätä lähtee tekemään. Mutta jos nyt lopuksi totean vielä sen, että siis ei näistä nyt hirveän huolissaan tarvitse olla.
Suomessa on yhden ainoan kerran opettaja tuomittu tekijänoikeusrikkomuksesta, yhden ainoan kerran. Ja kyse oli siitä, että hän oli käytännössä puolet jostain oppikirjasta referoinut monisteisiin ja myynyt niitä opiskelijoille. Siitä tuli päiväsakkoja. Että tavallaan se, että jos te nyt jonkun YouTube-videon menette esittämään tai lähette tätä niin kuin yksityistilaisuusoikeutta niin hyödyntämään, niin ei sitä nyt niin kuin selliin joudu. Jes, lisätietoja muun muassa opettajantekijänoikeus.fi. Ja jos ja kun haluatte syventävää tietoa, niin COTEC-hanke osoitteessa eoppimiskeskus.fi/COTEC järjestää tämän vuoden aikana maksutonta koulutusta, neuvontaa oppilaitoksille ja opettajille. Eli kannattaa hyödyntää näitä palveluita. OKM maksaa viulut. Kiitoksia, ja sitten vielä kysymyksiä varmaan hetki ehditään ottaa. Muutama kysymys voidaan ottaa. Miten tämä oli tämmöinen tilanne, että jos... Mä lähtisin ennemminkin siitä, että jos et ole mitään kirjallisesti sopinut, niin lähtökohtaisille oppilaitokselle ei ole juurikaan mitään oikeuksia sun materiaaliin. Sulla on kaikki oikeudet. Ja tietysti jos on työsopparissa joku kilpailukielto, niin se ehkä voi vähän rajata. Mutta ei muuten. Kiitoksia. Annetaan aplodit ja suoristetaan Karmula lasitus. Pari kutsua päästettiin.